Tervetuloa Jokereiden puheenjohtaja Mikko Saarni. Kiitos. Teiltähän löytyy yhteistä historiaakin silloin, kun Jokerit palasi sun johdolla Suomi-kiekkoon. AJ toimi Jokereiden toimitusjohtajana, mutta nyt tässä sitten asiantuntijana jo reilun vuoden päivät. Kyllä, mutta se oli hieno aikaa laittaa hommaa tulille. Kyllä. Ja hyvin olette kyllä painanut sen jälkeenkin. No sehän näyttää nyt selvältä, että ensi kaudella sitten olette liigassa mukana, mutta noista torstain päätöksistä lyhyesti. Menikö kaikki sun mielestä tosi hyvin? Oliko jotain, mitä olisit toivonut menevän toisin? No kyllä yleiskuva on tosi hyvä, että niin kuin AJ tuossa mainitsi, niin askeleet oikeaan suuntaan on otettu ja ehkä voidaan sitten pohtia sitä, että onko 12+10 vai 14+10. No, kumman olisit halunnut? No kyllä Mestiksen kaikkien joukkueiden yhteinen toive oli se 12+10, mutta kaikkea ei voi saada ja tällä mennään. Paljon työmaata varmaan edessä nyt, niin mitkä on ne kriittiset next stepit, mitkä pitää olla hoidettu mahdollisimman pian? Ihan niin kuin konkreettisesti se kiinnostaa. No totta kai meidän pitää niin kuin ruveta sitä ensi vuoden joukkuetta miettiä ja ihan konkreettisesti viemään eteenpäin ja niitä askeleita on tässä jo otettu ja budjettia ja suunnitelmia siitä, että miten toimintaa kehitetään, että ei tässä vielä pysty nostamaan jalkoja pöydälle. No, jos ajatellaan nyt sitten kuitenkin tätä tilannetta, eletään joulukuun alkua suht hyvissä ajoin, tämä tilanne on teidän osalta selvä. Mitä konkreettisia vaikutuksia sillä on? Onko esimerkiksi kumppanipuolella, yhteistyösopimuspuolella sellaisia, jotka nyt ikään kuin sitten astuvat voimaan, jossa on ollut tämmöinen liigapykälä? No joo, kyllähän tämä auttaa meitä valtavasti. Et siinä on iso ero, että pääseekö rakentamaan ensi kautta marraskuussa tai joulukuussa vai huhtikuussa. Että sekä tuon joukkueen rakentamisen kannalta, mutta myös kumppanuudet. Että meillä on paljon loistavia kumppaneita, joilla oli se liigapykälä siellä, joka nyt aktivoituu. Ja me tiedetään, että ne aktivoituu, niin se auttaa meitä myös niissä suunnitelmissa. Ja nyt sitten kasataan liigatason joukkuetta tietysti ja kaikkia kiinnostaa. Minkälaisella pelaajabudjetilla Jokerit ensi kautta rakentaa? No pitää vähän tehdä lisälaskelmia, ettei nyt vielä lyödä ihan lopullisia lukuja pöytään, mutta kyllä me lähdetään kilpailullisella budjetilla, että ehkä tässä niin kuin arviolukuina semmoinen 3,5 miljoonaa on tällä hetkellä käytössä ja sitten se selviää tuossa, kun päästään tarkastelemaan vielä, että mikä se on, mutta kyllä me kilpaillaan. Mediatietojen mukaan Hännikäinen olisi tulossa jo, niin kuinka kuuma Jokerit on pelaajamarkkinoilla ja kuinka kuumat on pelaajamarkkinat yleensä nyt kun nämä päätökset on tullut? No kyllä puhelin rupesi soimaan urheilupuolella ja mullakin heti päätöksen jälkeen, että on tietysti ilo huomata, että Jokereihin on tunkua sekä vanhoilla Jokeripelaajilla, mutta myös sellaisilla pelaajilla, joilla ei Jokeritaustaa ole, että tosi positiivinen yllätys. Ja nythän me nähdään sitten, kuinka kuuma se markkina on, kun päästään yksityiskohtiin. Ja teillä on hieno tavoite, se 50% omia kasvatteja. Niin miten se tulee toteutumaan? Pysyykö se ensi vuodelle, kun on vähän poikkeusvuosi? No kyllä se meillä tavoitetila on varmasti nyt ja tulevaisuudessakin, mutta ei me sitä niin kuin hulluna jahdata. Et parhaamme tehdään ja se, että me saadaan sieltä omasta junnuputkesta pelaajia tulevaisuudessa myös edustusjoukkueeseen, niin se on meille iso arvo. Ja varmasti joka joukkueessa pyritään siihen ainakin niin lähelle kuin mahdollista. Jatkaako valmennusryhmä nykymuodossaan? No meillä on voimassa olevia sopimuksia totta kai, joita kunnioitetaan, mutta lisävahvistuksia valmennuksen suhteen myöskin pohditaan. Niin kuin sanoin, niin me halutaan olla kilpailullisia ja käyttää kaikki mahdolliset keinot sen saavuttamiseksi. No Helsingissä tullaan nyt sitten pelaamaan vuosien tauon jälkeen paikallisotteluja. Tämä on nyt sullekin sitten vähän uusi maailma täällä Helsingin päässä. Minkälaisia ajatuksia sä tätä odotat? No kyllä niistä on niin kuin haaveillut siitä asti, kun tähän lähti mukaan ja aiinkinkaan niitä monta kertaa ehdittiin hehkuttaa, että kylmät väreet tulee pelkistä ajatuksista, mutta maltetaan nyt vielä ensi syksyyn niiden kanssa. Vielä lyhyesti talouspuolesta. Kiinnostavaa kuulla. Mikä teillä tällä hetkellä on arvio tämän kauden liikevaihtotasosta ja mitä tuutte sitten liigatasolla tavoittelemaan? Mikä on semmoinen realismi? No meidän budjetti tulee tänä vuonna, me pystytään ne kulut aika hyvin ainakin laskeen, että
lopulliset tulothan selviää sitten vähän sen mukaan, miten joukkue pärjää, mutta varmaan siellä 5,5 miljoonan, 6 miljoonan haminoissa tullaan olemaan niin kuin kulupuolella, joka on tosi iso summa tietysti Mestikseen. Mutta sitten ensi vuonna liigassa niin 12-15 miljoonan luokkaa varmasti ollaan. Se on liiganousijalle aika hyvä taso. Se on hyvä taso. Jäämme mielenkiinnolla seuraamaan rakennusprojekteja. Mikko, kiitos kun kävit ja ei muuta kuin iloa työntekoa, sitä riittää. Kiitos kovasti.